Tervehdys, arvoisat katsojat. Tässä tulee nyt jonkunnäköistä rahkapiirakan tapaista. Eli tässä nyt on peruspullataikina kohotettu tuohon pohjalle. Ja sitten siihen tulee rahka, mustikka, vanilja, purkki. Ja sitten maitorahkaa, purkki. Tällä kun kuvaa yhden käden, niin se lähtee ihan helvetin hyvin aina. Noniin. Eli siis noi purkit tuli tänne. Sitten tähän tulee yksi kananmuna. Kokonainen. Näin. Tadär. Kosvenska. Ja sitten tässä on maustamaton jogurttia, niin saadaan sitä happamuutta vähän tähän. Pannaan nyt tosta vaan ihan noin arviolta. Jep. Ja sitten tuli vielä kermaa. Noin. Siellä tuli ohjeita taustalla. Tempaa liikaa. No niin. Sitten on rusinoita tuli vähän vähänlaisesti. Nämä on otettu pähkinä-rusina-sekoituksesta eroteltu rusinat, että saatiin tähän rusinoita. Joo, tässä on nyt tää täyte ja nyt mä alan tätä vatkaa. Sä nähdä, voi olla maku mielenkiintoinen. Jep, nyt on täyte levitetty ja piirakka koristeltu ja nyt vielä kananmuna voidellaan ja sitten selätteen uuni. Katsokaa mitä tapahtuu. Joo, tämmönen luomus tästä tuli ja aika kiva väri tässä on. Tää on niinku violetti, en tiedä näkyykö siellä kameralle niin hyvin. Mä tosta vähän täytettä maistan, kun pullaa. Kyllä aikamoisen hyvä rahkamaku tässä on. Vähän tämä maistelu meni vähän tällaiseksi. Tämä ihan tuli kuumaa. Niin. Hyvä kyllä on. Ja tuossa tosiaan siihen, en huomannut sanoa, siihen tuli vielä lisää siihen sekoitukseni, kaksi kananmunaa kaikkia, pari ruokalusikasta sokeria ja vähän suolaa, että ne nyt vielä sanotaan tuossa lisäksi, mutta tää on nyt tummaksi paistettu ja mitäs tässä voi sanoa muuta kuin hyvää on, nyt ruvetaan kahvia keittää ja odotetaan, että tää jäähtyy vielä, että nyt tää on niin tulikuumaa, että siltä pohjalta.